Terkiuksen leiristä viestitetään, että paluu lajiharjoitteluun on tapahtunut ja taistelu olympia-apurahasta jatkuu edelleen, mutta nyt Max Eves, viimeinen yritys, 5.55 ja hän ylittää, onnistuu. Ennen häntä Marek Arens pudotti kahdesti, jätti viimeisen yrityksen kuitenkin seuraavaan korkeuteen, mutta Max Eves tulee brittihyppääjä vielä taisteluun mukaan ja 5.55 on ylitetty. Vaikka hyppy menee kuolpan kautta, niin Max pääsee heilattamaan sen verran seipään mukaan ja hallitsee ylösmenovaiheen sen verran hyvin, että riman ylitys on mahdollista. Ja tosi hieno hyppy kyllä. Maxikin on ennätyskunnossa. Vankistaa kakkospaikkaansa kilpailussa, jatkaa ja Arensille jää siis seuraavaan korkeuteen vain yksi yritys. Puristamista ja askelmerkkeistä ihan täsmänne. Vaikea sanoa, mutta hyvää kisaa kaikin puolin Emeliltä kuitenkin. Hän on kiinni voitossa, riippuu siitä mitä tekee Eves viimeisellä. Kilpailun voitto on katkolla. Max Evesin pitää ylittää 5.62 ennätyskorkeutensa, jos mieli ohittaa Emeli Salomäen. Oli hyvä yritys kilpailun päätteeksi, mutta se ei riitä kuitenkaan, koska hän tekee tuon tuloksensa 5.55 vasta kolmannellaan ja Salomäki ensimmäisellään, niin voitto jää miesten kilpailussakin Suomeen Emeli Salomäelle. Se on hieno juttu. Harmittavan lähellä kyllä, että Maxi on tosi taitava seipään kanssa menemään ylöspäin ja osaa pitää itsensä kiinni seipäässä. Ja vaikka hieman vauhti viimeisillä askelilla hiastui ja meni kuopan kautta, niin silti pystyy tehdä noinkin hyvän hypyn, niin on kyllä taitava hyppäjä. Eli kilpailu